Mä tein viime kesänä aika mielenkiintoisen havainnon. Taputtakaa teistä ne, jotka ootte istunut terassilla ja jäänyt istuun sinne, vaikka on alkanut vähän sataa. Onks meitä täällä? Oikeesti tän täytyy olla suomalainen piirre. No niin, viime kesänä mä olin keikalla Viikinsaaressa, Tampereen lähellä saaressa, ja mä odottelin keikan alkua siinä. Sitten tuli semmoinen ukkosmyrsky järveltä, ja siinä oli terassi ensin täynnä. Mutta sitten kun alkoi sataa, niin kaikki muun maalaiset ihmiset lähti sisälle. Tietäisi lämpimään, juomaan jotain kuumaa, kuivattelee. Mutta ei suomalaiset, ei, koska oli kesä. Ei lähdetä! Nyt on kesä! Ei lähdetä! Tarjoilija, ui tänne ja tuo siideriä illa ja snorkkeli! Ei mitään järkeä. Ja sitten me oltiin Kreikassa lomamatkalla. Niin sama, mutta toisinpäin. Kello 12.40 lämmintä. Kaikki muumalaiset lähtee sisälle jotain juomaan, jotain kylmää juotavaa, vähän niin vilvoittelua. Mutta ei suomalaiset, ei. Ei lähdetä! Nyt ollaan etelässä! Tarjoilija tuo tänne uunipelti, paistirasva ja kuppi kuumaa kaavia. Mies se sateen paljon vittuu sitä auringontieltä. Kyllä se on muuten hienoa, ettei me haluta hei maahanmuuttajia Suomeen, koska tätä geeniperimää sitä kannattaa suojella. Joo, kiitos.